Huomenta kaikki lauantai-aamua. Kello on 6:30. Työpäivä alkaa 7:00. Ei vaan, ei vaan nukuta enää niin kuin töihin lähtis. Mitäs tässä? Kuunnellaan kurkien laulua. Aurinko nousee ja näin. Latausjohto siinä. Mutta makutesti. Löytyi tämmönen tuolta jääkaapista. Tai siis tuolta autotallista. Siitä on aikaa, kun Laslo on näitä juonnut. Yskä on kyllä hirveän tie. On sellainen vittuman yskä edelleen. Lisää norttia. Kini, Cranberry, Original, 5,5 volt. Maistetaan. No joo. On tässä vähän sellainen lonkeromainen maku. 7,5 sokerit, ihan jees. Voi hyvin napata tämmösen sokeripitoisen aamupalan. Aamujuoman. Tätäkin meni aika hyvin eilen. Ton verran on jäljellä. Puolesta pullosta ballantaisia. Puolesta litrasta. Tätä ei oteta nyt. Katsotaan illemmalla. Sitten oli unohtunut yksi saku pakkaseen. On meinaan vähän jäässä. On aika kova. Kerkiikö sulamaan tämän päivän aikana? Tämä ei ole pullahtanut. Mennään pikkasen jäässä. Ei mulla taas muuta. Pitäisikö laittaa livestreamit päälle tässä muutakaan tekemistä? Se romuaja tulee tänään tosissa kerätä tuolta yksi. Yhdet jutskat kerätä tuolta vielä. Mutta Laslo toivottaa vaan hyvää aamua kaikille ja huomenta ja näin. Nauttikaa tekin tällaista raikasta aamukahvia. Heippa!